Morjesta pöytään. Mun veljellä Villellä on unelma. Jonakin kesäisin aamuina se pyöräilee tosi aikaisin töihin Espoosta Helsinkiin. Ja siinä töihin pyöräillessä se kattelee merelle. Ei tuule, meri on täysin tyyni ja aurinko on nousemas. Ja silloin Ville miettii, että voispa joskus olla tuolla merellä melomassa tyynessä auringonnousun aikaan. Ja Ville on puhunut tästä jo monta vuotta. Ja tämä oli meidän johtava ajatus, kun me lähdettiin yksi päivä retkelle Villen ja mun toisen pikkuvelin Matin kanssa. Pyöräilen tässä Itäkeskukseen tai jonnekin sinne Kallahden uimarannalle ja siitä vesille ja yöksi sitten kajakeilla saareen. Mun oli tarkoitus lähteä liikkeelle backraftilla, eli tällä ilmatäytteisellä lautalla. Joku voisi niinku ihan aiheellisesti kysyä, että mitä eroa tässä backraftissa on niinku motonetin kumiveneeseen. Ja siihen mä sanoin, että motonetin kumivene maksaa 100, mutta tää maksaa 700. Siinä on vissi ero. Mun broidel taas oli kovat kajakit, ja ne lähti liikkeelle tosta Laajasalosta, vähän eri paikasta. Mun ajatus oli sitten vähän tällä hitaammalla ja vähemmän merikelpoisella laitteella lähtee Kallahdenniemen uimarannalta, koska siitä olisi kohteeseen mahdollisimman lyhyt matka. En ole käynyt backraftilla varmaan 2 vuoteen vesillä. Ei vaan ollut semmoinen olo. Vähän jänskättää, mitähän siitä tulee aina tässä kohtaa, mutta hyvinhän se aina kuitenkin jotenkin menee. Mukavasti kulkee kyllä pyörä. Yllättävän kevyesti, vaikka aika painavas lastis tää fillari. Hyvänäköinen baana oli kyllä rakennettu. Ne on varmaan ihan mua varten se tehnyt, kun tiesi, että mä oon tulos melontareissulle, niin pitää laittaa väylät kuntoon. Suunnistaan tästä on kellon navigaattorika ensimmäistä kertaa ikinä. Tässä ei ole mitään karttapohjaa, tässä on vaan viiva, mitä pitää seuraa. Ei ole ihan yhtä hyvä kuin karttapohjainen navigaattori. Ollaan Itiksessä. Mun kokonaismatka on 25 kilsaa, ettei mikään hirveä paha. En kyllä tiedä paljon mä oon ajanut, koska mä en osaa katsoa tosta mun kellosta. Nyt kun siinä on navigaattori päällä, että paljon mä oon ajanut jo. Oon käynyt viimeksi täällä päin silloin, kun ajoin Harjasuola-Hunttiin. Ihan hirveä usein ei tuu Itiksessä käyty. Mikä tää tämmönen Kallahdenniemi on? Tää on ihan törkeä siisti paikka. Miksei mulla ole koskaan ennen kerrottu tällaisesta? Mä en oo siis ikinä käynyt täällä. Mua vähän jännitti lähteä merelle tolla vehkeellä. Kun mä tulin tuohon rantaan, niin siellä oli leijasurffaajat merellä ja leijasurffaajat ei mene niinku tyynellä sählän merelle. Kantajat. Kovassa tuulessa kuitenkin tommosella backraftilla on vähän hankala mennä. Tuuli tarttuu siihen ja se voi lähteä viemään sitä niinku ihan mihin haluaa. Miksi teillä on paremmat lelut? Tää tuuli jännittää kyllä. Se, että on noin purje noita lautailijoita, niin se ilmasta Leijalautailijoita. Siihen liittyy myös tuuli. Ei se ole kuin kokea. Me tuossa rannassa kuitenkin todettiin, että tuulen suunta on ihan turvallinen ja lähdetään kuitenkin varovasti yrittää. Olihan tää niin jonkun verran aalakkoa tätä tuulta, mutta kyllä mä sit lopulta sain niin hallittua lauttaa ihan ongelmitta. Vettä toki lensi sisään, mutta se nyt kuuluu tässä hommassa vähän niinku asiaan. Me rantauduttiin semmoiseen saareen kuin Pikku Leikosaari, joka on tommonen ulkoilusaari pari kilometriä rannasta. Hyvinhän tää sujuu. Me on kuitenkin 20 minuuttia melottu ja kohta ollaan perillä, niin on me nyt ihan läpi märkä, mutta toisaalta se on aina kyllä kuuluu tähän lajiin. Ihan kuin istuisi kylpyammeessa.
liukas kallio. Onhan se varma. On muuten vesi aika paljon kirkkaampaa tässä kuin tuolla toisessa päässä. Tossa saaressa on varaussauna. Ahtaaks tää yli esimerkiksi? Juu. Ja siis meillä kävi ihan älytön tuuri, koska se sauna oli vapaa. Ja se oli myös valmiiksi lämmin. Ei tää pysty kuvaamaan. Menee ihan huuru. Heti kun me päästiin saareen, me hypättiin löylyihin ja käytiin siinä uimassa niin kuin aivan parasta. Se on Radler. Pahamakunen limppari. Hei, se on kuitenkin pyöräilyjuoma. Aika suore ja tyytyväinen alkoholiton kulttuuri. Tää on mukavasti lämmennyt, kun mä oon istunut tän tölkin päälle. Sitten me siirryttiin rantaan kokkaamaan burgereita. Tyypilliseen tapaan safka oli hyvää. Mutta sitä oli myös aivan liikaa. Muista, milloin mä olisin viimeksi vetänyt tollasta ähkyä. Sen lisäksi mä kokeilin itse pitkästä aikaa jotain täysin uutta. Mä söin jälkiruuan pääruuan jälkeen. Sitten kun aurinko alkoi laskee, laitettiin leiri pystyyn. Kaikki oli riippumatoilla liikkeellä. Aurinko nousi 4:30 aamulla, joten me pantiin herätys aikaisin soimaan. Säätiedotus näytti sen verran hyvältä, että kukaan meistä ei laittanut sadesuojaa riippumattoon. Siinä on niin kuin jotain erityistä, että sä voit mennä sinne riippumattoon ja katella taivaalle tai katella horisonttiin ja nukahtaa vaan niin kuin siihen. Kello vartti vuonna 4 aamulla. Ei niin kuin näitä hirveä tyynä, että kyllä. Katsotaan, mitä meidän suunnitelmasta tulee. Sadepilvi tulee. Tässä kohtaa näytti niin kuin vahvasti siltä, että Villen unelma aamuyömelonnasta oli murskana. No niin, tarppi on viritetty. Sade voi loppua. Mutta eihän se sade kestänyt kuin ihan hetken. Se oli ihan pieni pilvi, eikä seuraavaa pilveä ollut niin kuin näköpiirissäkään. Eli just tuon pahimman sadeaikana, niin sai just laitettua tuon sadesuojan paikalle. Me siinä jonkun verran arvattiin rannalla, mitä tehdään. Se on enää sada-aika tullut. Sitten vaan tyynty. Oho. Leiri kasaa meloma. Ja päätettiin, että okei, kyllä me lähdetään vesille. Vähän niin kuin sen takia me tänne tultiin, että päästäis aamuyö melonnalle. Ja keli parani merkittävästi. Leiri kasaa vähän lillumaan merelle. Siis nyt kun katsoo, niin täällä alkaa olla semmonen sun niin. Semmonen täydellinen tyyni aamu. Joo. Ehkä me vielä saadaan se. Eikö sä olla tulla semmonen mitä Ville tilas? Joo. Eihän sitä koskaan tiedä, että milloin tulisi taas seuraava mahdollisuus.
Olihan tää nyt hyvä idea. Olihan tää nyt ihan sika hyvä. Onneksi ei menty takas riippareihin. Siis mietimme nyt möngettä sitten me ylös sieltä riippareista. Mä rupesin miettiä sitä pahamaa kuin se pasta laittamista. Oltais silleen, että miksi me ei lähetty meloa. Siis mun mielestä tää oli just se, mitä haettiin. Hyvä näyttää. Se leviää. Nonni. Erittäin hyvä. Onneksi lähdettiin. Siis oli kyllä niinku hyvää elämää. Siis kesä, lämmintä, pyöräilyä, melontaa, saunomista, uimista, syömistä, hyvää seuraa luonnossa. Aion kirkasta vettä. Kumman on patentti kouppaa. Ja toi aamumelonta oli tosi upea. Mä en siis niinku tiedä mitään parempaa hommaa kuin tällainen retkeily. Ja sit sen lisäksi mun sielussa on niinku joku heikko kohta sille, että melotaan, sit rantaudutaan johonkin saareen ja siellä vähän uidaan ja leiryydytään. Se on jotenkin niinku uskomattoman vapauttavaa. Siinä on jotain semmoista niinku muumipappamaisen rauhoittavaa. Paras tässä on se, että kello on vartti vaille 8. Tässä ehtii vielä himaa. 4 tunnin yöunilla. Mä mennä suoraan nukkuun. Joo, kiska kiinni. Uudestaan taas joskus. Mutta kaikki hyvä loppuu aikanaan. Sitten piti lähteä kohti mun lempipuuhaa, eli varustehuoltoa. Mulla ei muuta tällä kertaa. Kiitos kun katsoit tän videon ja me nähdään sitten taas ensi videolla. Se on moro.